No niin, no sanotaanko, että aika silmät kiinni on saanut elää, jos ei KKK:sta tiedä. Kun tää aihe tuli, niin mä olin oikeastaan super innoissani, että vitsi, nyt on niinku aihe. Tää on super mielenkiintoista historiasettiä, mutta koko tarina oli aika pitkälti poliittista vääntöä ja juonittelua. Siis ihan oikeesti poliittista vääntöä poliittisen väännön perään. Mä yritän silti pitää tämän mahdollisimman mielenkiintoisena. Ku Klux Klan on siis jenkkiläinen poliittinen liike, johon kuuluu klaaneja ja salaseuroja. Kyseiset seurat ei kokoonnut puhumaan talonmaalauksesta tai keittiön pöydän nikkaroinnista, vaan vähän ehkä kyseenalaisemmista aiheista, kuten juutalais- ja homoviha sekä valkoinen ylivalta. Tosin klaanilaiset kieltävät vahvasti olevansa viharyhmä. Lähdetään ihan alusta asti liikkeelle. Elikkäs alkuräjähdys tapahtui noin 13,8 miljardia vuotta sitten. No skipataan heti 1800-luvulle. Ja teidän pitää nyt tietää konfederaatio. Ja nyt on tiukkaa tietoa, koettakaa pysyä perässä. Konfederaatio meinaa etelävaltioita, joihin kuuluu Yhdysvaltain 11 kakkoista osavaltiota, jotka sisällissodan aikana yritti irtautua liittovaltiosta ja muodostaa Amerikan valtioliiton. No, se ei mennyt ihan kuin suunniteltu, ja 1865 konfederaatio laittoi pillit pussiin ja antautui. Niin kuin arvata saattaa, kaikki ei ollut ihan tyytyväisiä sodan lopputulemaan. 6 konfederaation upseeriveteraania perusti sitten kivan kaverikerhon vuonna 1866, joka tietysti kehittyi Ku Klux Klaaniksi. Nimen alkuperän oletetaan olevan kreikan kielen sanassa kyklos, joka tarkoittaa ympyrää. Kerhon tarkoituksena oli siis jatkaa sotaa jenkkejä vastaan terrorin ja sissisodan keinoin. Ensimmäiseksi johtajaksi valittiin herra nimeltä Nathan Forrest, ja tällaiselle KKK-johtajalle piti tietysti keksiä sitten titteli, ja se oli suurvelho. Siis oikeesti, suurvelho. Grand Wizard oli jo tuossa jäbän titteli, ja myöhemmin 1900-luvun alkupuolella, kun KKK eli kulta-aikansa, niin piti keksiä vieläkin suurempi titteli, joka oli Imperial Wizard! Nauroin vedet silmissä, kun kirjoitin tätä kässäriä. Suurvelho siis, voi helvet. No mut palataan asiaan. Sodan jälkeiset muutokset, kuten se, että kaikille tulee tarjota tasa-arvoa, ei oikein käynyt niinku kaikkien päiväjärjestykseen, ja pian KKK levisikin lähes jokaisen länsivaltioon. No, orjat oltiin siis vapautettu ja KKK pyrki rajoittamaan heidän oikeuksiaan. Vaikka tummaihaiset oli pääkohteena, myös valkoiset republikaanit kokivat rankkaa uhkailua. Ei varmaan tarvi sanoa, että henkirikokset oli osa KKK:n agendaa. No niin kuin voitte ymmärtää, niin aika oli eri, joka tarkoitti sitä, että mustien lynkkaamisesta harvoin nostettiin syytteitä, ja jos nostettiin, niin syytteet jäivät usein ilman tuomiota. Lynkkaaminen on siis väkijoukon suorittama teloitus, ja lakimiesoikeudet sekä tuomioistuimet oli yllätys yllätys valkoisia. Meininki oli siis pahimmillaan se, että paikalliset lainvalvojat joko itse kuuluivat klaaniin tai eivät halunneet tehdä mitään toimia sitä vastaan. Jos joku asialle jotain teki, niin oli lähes mahdotonta löytää ketään todistamaan oikeudessa. No, 1871 oli pakko lopettaa lätinä, ja republikaanit pyysi kongressilta apua, joka poiki allekirjoituksen The Ku Klux Klan Actiin. Kyseinen laki sitten hiljalleen ajoi klaanin häviämiseen. Ja siinä oli tämän viikon jakso. Voitte heittää kommenttia alas, että mistä no ei kai. Nythän me vasta päästään asiaan. Ja asia on tietysti klaanin toinen tuleminen. Kuulkaas lapseni, klaanin kulta-aika oli aika tarkkaan 100 vuotta sitten. 1915 valmistui mykkäelokuva nimeltä Kansakunnan synty, joka käsitteli sisällissotaa ja sen jälkeisiä aikoja. Leffa oli siis varsin klaanin ja valkoisen vallan myönteinen ja kesti peräti 3 tuntia, mikä siihen aikaan oli aikamoinen paini. Sen suosio ohitettiin vasta yli 20 vuotta myöhemmin pätkällä Tuulen viemään. No mut mitä hemmettiin mä tästä kerron? Kuulkaas. Kansakunnan synty oli yksi suurimpia tekijöitä klaanin toiselle tulemiselle. Eipä se tosin ainoa syy ollut, vaan asiaan vaikutti myös 1900-luvun alussa kiihtynyt maahanmuutto ja juutalaisen tehtaanomistajan Leo Frankin lynkkaus. No, 20-luvun tienoilla homma lähti täysin lapasesta ja jäseniä oli miljoonia.
Järjestö levisi myös Kanadaan, jossa taisteltiin sitten katolisia mamuja vastaan. Toisen klaanin aatteet erosivat ensimmäisestä. Ensimmäinen klaani oli valittanut, että pohjoisvaltiot on syy kaikkeen kurjuuteen siis, ja muistakaa nyt, että ne oli sodassa. Mutta tämä uusi klaani syytti kaikesta vaikutusvaltaisia juutalaisia, jotka heidän näkemyksensä mukaan käyttivät tummaihoisia välineenä valkoista kulttuuria vastaan. Toisin kuin ensimmäisellä klaanilla, toisella oli huomattavan väärä poliittista valtaa. Tähän aikaan useat näkivät klaanin oikeuden ja amerikkalaisuuden puolustajina. Vuonna 1924 Indianassa valittiin jopa kuvernööriksi Edward Jackson, klaanilainen. Ja siis tämähän tarkoittaa sitä, että koko osavaltion hallinto oli klaanin käsissä. Eikö vähän isompi juttu, mitä saattaisi ajatella? No, mitä sitten tapahtui, jos klaani oli kerran niin suuressa suosiossa, eikä niitä nyt enää oikein näy? No, toisen ja tosissaan menestyksekkäimmän klaanin hajoamisen suurin vaikuttaja oli aika lailla epäilemättä poliitikko David Stephenson. Poliitikon tittelin lisäksi hänellä oli myös suurvelhon titteli klaanissa. Kyseinen jäpä tuomittiin elinkautiseen Madge Oberholzenin raiskauksesta, joka johti myös naisen itsemurhaan. Ei varmaan tarvisi edes mainita, että tällainen repäisy iski klaanin uskottavuutta kovempaa kuin mikään koskaan, ja kannatus laski silmissä. Tästä johti sitten parikymmentä vuotta poliittista shittiä, samalla kun kannatus väheni ja väheni. 40-luvulla alettiin lyömään viimeisiä tikkejä, kun klaanilta alettiin vaatimaan takaisin maksamattomia veroja. Klaanin vastaiset liikkeet ja yleinen härdelli johti siis siihen, ettei se ollutkaan enää poliitikkojen suojeluksessa, saati suosiossa. Yritin löytää, mikä olisi ollut klaanin virallinen kill count, mutta lähteet oli vähän kyseenalaisia, niin älkää henkeänne laittako tämän tiedon varaan. Mutta CNS News kirjoittaa, että vuosien 1882 ja 1968 välillä klaanilaiset olisi lynkanneet 3446 tummaihoista. No, vuosikymmenet kului ja nykyään klaani on lähinnä meemi. Jos siis verrataan 100 vuotta sitten nautittuun suosioon. Nykyään siis klaanin alaseuroilla, jotka ei välttämättä ole edes yhteyksissä toisiinsa, on vain muutama tuhatta jäsentä. Ei siis todellakaan ole enää olemassa mitään yhtä suurta ja mahtavaa Ku Klux Klaania, vaan meininki on jakautunut arviolta 100 klaaniin. Pitäneen nyt esimerkkinä nostaa yksi näistä klaaneista, ja yksi suurimmista, ellei suurin, on Loyal White Knights of Ku Klux Klan. Brittiläinen antirasistinen Hope Not Hate-ryhmä soluttautui kyseessä olevaan porukkaan urkkimaan tietoja ja selvisi, että he, siis klaani, olisi kiihdyttämässä toimintaansa rotusodan sytyttämiseksi Jenkeissä. Ei nyt vielä ihan tarvi huolestua silti, ottaen huomioon, että heidän itsensä mukaan White Knightsilla on vain noin 3000 jäsentä. Järjestön perusti Chris Barker, uusnatsitaustainen kaveri, josta nyt voi kertoa sen verran, että hänen mukaansa esimerkiksi holokaustia ei tapahtunut. No sitten kun eksyy näiden kyseisten kaverien verkkosivuille, niin ensin siellä tervehtii porukan logo ja pari veripisaran ristiä, joka on siis KKK:n tunnus. Mystic Insignia of a Clansman. Ristin keskellä olevan veripisaran on sanottu kuvaavan useakin asiaa, mutta useimmin Jeesus Kristuksen verta. No, kun jatkaa sivulla eteenpäin, huomaa, että koko ulkoasu näyttää siltä, että se on tehty MS Paintilla. Seuraavana muutamia linkkejä ja pian tervehtiikin automaattisesti toistuvaan lähtevä video, jossa tummaihoiset pahoinpitelevät valkoihoista. Tämän jälkeen videon saatetekstinä useita rivejä vouhottamista caps locki pohjassa, ja luen tästä nyt hiukan, mutta muutan N-sanat tummaksi. Tämän takia pysyt oman rotusi kanssa, tämän takia et hengaile tummien kanssa, tämän takia et luota tummiin, tämän takia Amerikka on niin paha, tämän takia rikollisuus on niin korkealla, ja niin edelleen. No sitten päästäänkin simun varsinaiseen sisältöön, joka alkaa tervehdyksellä ja vakuuttelulla siitä, että he eivät ole viharyhmä. Nyt sitten, jätkät. Koko sivu on täynnä valkoisen vallan propagandaa ja tilastoja, mitkä vaikuttaa vähintäänkin epäilyttäviltä. Nykyäänkin siis vielä vanhojen klaanien perintöä kannattavia porukkoja kerääntyy ja jopa rikoksia tehdään klaanin nimissä, mutta mitään kunnollista ei enää ole, enkä ihmettele. No jos vielä jotain täytyy mainita nykypäivän klaanilaisista, niin USA:n rotuvihan uusi aikadokkarissa haasteltu KKK:n jäsen James Moore kertoo, että muun muassa Auschwitz oli kesäleiri, jossa tuotettiin sotatarvikkeita. Hitler siis kuntoutti työtövieroksia juutalaisia työntekoon. Ja näiden juutalaisten päivät täällä Auschwitzissa kului siis töissä ja uiskennellessä uima-altaissa.
mikäli James Moore on uskominen. Mulle heräili myös tätä kässäriä kirjoitellessani tämmönen kysymys, että miten kristitty jengi voi olla niin kiihkossa ihon väristä, kun ala-astelainenkin tietää, ettei Jeesus olisi ollut valkoinen. Please, älkää pakottakaa mua enää tekemään tämmöisistä poliittisista aiheista juttua. Oli äärimmäisen tuskallista. Ja voi kilinkello, please, äänestäkää se ensi viikon aihe joksikus semmoiseksi, mistä löytyisi suomalaisia ja luotettavia lähteitä. Ja no, okei. Grand Wizardin niinku virallinen suomennos olisi suurvisiiri, mut eipä se hemmetin iso visiirikään kauhean fiksulta kuulosta.